Kato, Ed Speaks. Mitä äijä? Harmi, että on vähän vojoo. Nyt mä matkaan himaan. Se oli semmonen Turku-viikonloppu, ihan perus Turku-viikonloppu. Tää Turku-tie on kyllä varmaan Suomen paskin tie oikeesti. Turku-Tampere, tässä on 80 rajoitus koko matka, kesät, talvet. Ja sit tässä on koko ajan kameroit. Niin sit vaan pitää ajaa 80. Everfresh. Siellä oli pihalla aikamoinen myräkkä. Nyt me tehdään Hökäleen kanssa lihamureketta. Se on avulias apukokki. Siellä motorilla siellä oli kolaroinut 3 ihmistä, tai tuolla niinku matkalla. Joo, ja niistä 2 oli peugeottei. Kattokaa, Hökäle. Se on vähän linssilude, Sale. Hökäle! Okei, nyt se on ihan hiljaa. Muistakaa kopsutella teidän kengät, kun menette muiden autoihin. Vasabi pisti viestiä, että se kävi tyyliin, olisiko ollut eilen, kävi hakemassa uuden auton, niin meitsi menee nyt kattoon sitä uutta autoa ja käyn sit samalla hakee jotain safkaa kaupasta, että just jotain. No, meitsi elää periaatteessa vaan banaanijugurtilla, maksamakkara voileivällä ja erilaisilla jauheliharuuilla. Kaikkeen mihin menee jauhelihaa, kun ei sitä vaan voi voittaa. 5 eurolla saa kilon jauhelihaa ja sit se on vielä hyvää. Niinku brrrr. No joo, jolo vaan. No niin, Vasabi, miksi tuossa ostit paskan auto? Mä oon köyhä. Tämmöset hienot vanteet, mitä ne oli, joku 5 tonnia? Joo, 10 tonni. Jep, custom designer, ruostevanteet. Peltiruostevanteet voi ajaa mihin vaan. Sit siellä on Lego-paloja saa tohon kiinni. Se ei oo auki. Kuka ois voinut kuvittaa? Se ei oo auki. Mulla oli sama juttu siinä mun matkustajassa, mut se oli aika helppo korjaa, se piti vaan avaa. Niin. Tämähän on sisältä täsmälleen samanlainen kuin mun Mondeo, paitsi että tää on automaatti. Kuka ois voinut kuvitella, että Mondiot on samanlaisia? Täällä on tää, tossa lukee 112. 112, tää on ex-poliisi Mondio. Tää kyllä hittaa different. Ihan viitun hyvä. Me tehdään mokkapaloja tälleen, miten se kello on? 3:03. Kattokaa, siellä on Olavi. Saa hei Olavi. Olavi on boss jäävä. Kattokaa. Juu, arsi keittiössä. Tältä tää nyt näyttää ja tässä ensi korkkaukset. Mikä on fiilikset? En mä tiedä. Mitä veikkaat, onko hyvä? Ei oo, ihan paska. Tästä tuli aika mytikkä oikeesti. Aika tyhjä. Tää ite maistaa. Mulla on kyllä jäänyt traumat mokkapaloihin. Tietäjät tietää, että miksi. Onhan tää ihan hyvä. Kelaa, jos sunkin jääkaapis ois tommosia. Ja sit... Glögi vittu. Brum brum, motherfuckers. Ootko Jusu valmiina? Joo. Piu piu. Piu piu. Piu piu. Piu piu. Olavi on kyllä true homie oikeesti. Koiris tietää, että ne on true homie. Huomaako, että ne on vieläkään käynyt parturissa? Mä olen virallisesti sitä mieltä, että... No joo, mä ymmärrän, jos sä tyyliin pelkäät koiria, koska sun kimppuun on käynyt joskus joku koira tai jotain. Jos sä vaan vihaat Olavia ilman mitään syytä, niin sus on jotain vikana. Miten tätä voi vihata? Koska jotkut vaan vihaa koiria. Semmoisiin ihmisiin ei voi luottaa, jotka vaan vihaa koiria. No niin, kattokaas tätä. Meitsi opetti Olavin eilen antaan tassua. Istu. Tassu. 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 Olavi. Tassu. Olavi. Tassu. Olavi. Tassu. Anna tassu. Se vaan trollaa. Sä oot taas kaatanut raksut pitkin lattiaa. Monet kyseli, miten Jusun My Week-videot on vaan joku 4-5 minuuttia pitkiä, mutta tiedättekö te, monet kun ne tekee My Week-videot, ne postaa sinne kaikki, mitä ne vittu tekee, mutta mä postaan vaan noi mielenkiintoiset jutut. Kuinka monta niin kun, tosi mielenkiintoista juttua sulle tapahtuu viikon aikana, että kyllä mäkin niin 99% ajasta on vaan himassa. Arsi kävi yökyläs, oli ihan jees äijien illat ja tänään on perjantai ja tää nyt loppuu tähän, että tilaa kanava, jos haluat nähdä lisää Jusun viikko-vlogeja ja tykkää videosta, jos
Olavi on boss jätkä. Mennäänkö seuraavassa vlogissa parturiin? Ei varmaan mennä, mut heippa hei!